Sitten me toivotaan, että tämä menee. Voidaanko istua niin näin? No niin, nyt ilmeisesti meidän lähetys on käynnissä. Hauskaa keltaisen nauhan päivää kaikille. Ollaan koko Suomessa ja vähän maailmassakin uuden edessä, ja esimerkiksi tämä tekniikka on mulle nyt täysin uutta. Vähän stressin puolelle mennyt tässä yksin hikoillessa, mutta teitä taitaa olla siellä ihan mukava joukko. Ota itsellesi joku kuminauha, jos mahdollista. Saa olla tosiaan muunkin värinen kuin keltainen. Ja ilmankin nauhaa pärjäät, eli nauha ei ole välttämättömyys. Eli lähdetään kohta jumppaamaan. Mulla on täällä jumppakavereina meidän harvat. Harvenee koko ajan toimistolla meidän väki, mutta tuolla on Ulla. Ja sitten on Päivi. Ja nyt kun te olette siellä, niin mä asetan vähän kameraakin vielä näin päin. Hetken aikaa odotellaan tässä. Toi kello 9.28, niin odotetaan, että kaikki halukkaat pääsee matkaan mukaan. Toi onkin harmi tästä pieneltä läppäriltä, kun tätä yrittää hallinnoida. Ja sitten sieltä tulee tekstiä koko ajan, niin ne tulee tuohon hallinnointipaneelin päälle, mutta näin ehkä nyt koske siihen ollenkaan. Sitten kun ollaan saatu jumpattua, niin lopetetaan video kaikessa rauhassa. Otetaanko alussa vähän käsidesiä? Se voi olla jo paikallaan. Ja muistakaa pienet välimatkat sitten, jos teillä on kanssa jumppaajia siellä, niin ihan hyvä. Hyvä pitää pienet etäisyydet. Mä odotan, että toi kello käy. Näyttää, vielä on 9.29. Tässä varmaan voi jo alkaa kävelemään, sillä vähän lämmitellä. Ja vähän heilutella vaikka hartioita, sellainen pieni omatoiminen alkulämmittely. Odotellaan, että kaikki halukkaat on kanavilla. Jostain se vissiin näkyisi, että montako teitä siellä on, mutta mä en nyt sitä näe. Ehkä ihan hyväkin, etten näe. Mutta hei, nyt mun kello näyttää olevan puoli. Oikein hyvää keltaisen nauhan päivää täältä Reumaliiton toimistolta. Meitä on 3 täällä paikalla tänään. Huomenna todennäköisesti 0, eli etätoimistolla mennään meilläkin sitten. Keltaisen nauhan päivän tarkoituksena on liikuttaa, saada ihmiset liikkeelle, ja varsinkin kun tuki- ja liikuntaelinsairauksien asialla ollaan, niin niitä ajatellen. Jotka tuossa jo aikaisemmin tuli langoille, niin sanoinkin, että jos sulla on kuminauha, muunkin värinen kuin keltainen kelpaa, niin ota se matkaa mukaan, mutta ilman nauhaakin pärjäät. Ja ota itsellesi tuoli, ja ylipäänsä oman pystyvyyden kunnon, päivän kunnon mukaan pystyt tekemään jumpan ihan täysin tuossa tuolilla istuen. Tai seisten, eli nyt saat sen verran valita, että istutko vai teetkö seisten. Mutta luulen, että me lähdetään liikkeelle. Onko kaikille semmoinen hyvä vetreä olo? Mä laitan meille vähän taustamusaakin paikalle, niin saadaan sieltä hyvät rytmit. Ota pieni haara-asento tai sitten hyvä istuma-asento siellä tuolilla niin, että sulla on jalat tukevasti maassa. Nauhasta ota molemmin käsin kiinni, että se nauha on kutakuinkin tuossa sun vyötärön tasolla. Ja olkavarret tiukasti kiinni vartalossa. Ja sitten lähdetään venyttämään sitä nauhaa poispäin toisistaan ja jarrutat. Voit tehdä vaan omaan tempoon, mikä hyvältä tuntuu. Samalla ehkä huomaat, että ne keskivartalon lihakset hyvin aktivoituu siellä. Eli vedä kevyesti napaa sinne rankaa kohti. Ja kun me tehdään taukojumppana, niin meille periaatteessa riittää 5-10 toistoa, niin me saadaan nuo lihakset elpymään, veri siellä kiertämään, vetreytymään. Hyvä, pidä pieni tauko. Nämä samat liikkeet käy kyllä myös sitten ihan lihaskuntoliikkeeksi. Eli nyt me taukojumppana tehdään muutama 5-10 toistoa ja vaan yksi kierros, mutta jos teet lihaskuntojumppana, niin sitten teet niitä toistoja niin kauan, että lihaksissa tuntuu ja niitä kierroksia saa olla se 2, ellei 3. Okei. Mutta eka liike suoritettu, se oli se loitonnus. Sitten tuttu vipunosto, eli laita nauha joko sinne tuolin alle tai sitten jalkojesi alle.
Ja molemmilla käsillä pidän nauhasta kiinni ja lähden viemään käsiä sinne vaakatasoon. Ei tarvi yhtään ylemmäs kuin vaakataso. Pidän rystyset ylöspäin. Kyynärpäät saa olla vähän koukussa. Hyvä. Ja edelleen hyvä pito siellä keskikropassa, hartiat alhaalla. Muista hengittää. Hyvin menee. Tehdään pari vielä. Rupeeks tuntumaan? Kyllä. Hyvä. Loistavaa. Ja taas vetreiltä. Nyt sä voisit siirtyä sinne tuolille istumaan. Kato, että kysytään kameran kuvassa edelleen. Ääni ehkä kuuluu vähän heikommin. Nyt saat sitoa jalkasi reisistä yhteen, eli kierrä se nauha sinne jalkojen ympäri. Ja pidä tiukasti käsillä nauhasta kiinni. Vie vaikka ensin oikea jalka sivulle ja palaa takas keskelle. Ja sitten vasen ja keskelle. Ja taas voit tehdä omaan tahtiin. Mutta toki meillä toi musa tuolla kuuluu taustalla, niin se meitä aika hyvin ohjaa. Hyvä, tehdään kerran vielä molemmin puolin. Ja hyvä ryhti siellä vartalossa. Voit kokeilla myös toisinpäin. Meillä soi tää ovikello. Kukas meistä lähti juoksemaan ovelle? Live-lähetyksessä voi tapahtua mitä tahansa. Vielä jaksaa. Pidä niin selkä vähän pyöreänä, niin vatsalihakset tekee töitä. Kaksi vielä. Hop! Ja hyvä. Loistavaa. Tästä nauhasta irti. Tähän ravistelet. Sitten. Otas nauhasta, voit laittaa vaikka, tai riippuu sun nauhan vahvuudesta. Nämä keltaiset nauhat on aika löperöjä suoraan sanoen, niin mä laitan ainakin oman nauhani nyt ihan kaksin kerroin. Mutta voit säädellä sitä omaa tehoasi siitä otteellasi, että minkä levyisen otteen otat sinne nauhaan. Nostetaan nauha tuonne vartalon jatkoksi. Hyvä, leveä tuki siellä vartalossa ja jaloissa leveä haara-asento. Vedä nauha niskan taakse, jos vaan liikkuvuutesi sallii. Mutta jos ei, niin voit hyvin tuoda nauhan myös tuohon rinnan eteen. Eli taas tämmöinen oman pystyvyyden mukaan suoritettava liike. Hartiat alhaalla, vedä niskan taakse. Muistat hengittää. Hyvältä näyttää. Ja vielä vaan. Pari toistoa vielä. Hops. Ja vielä. Ja tuo rauhassa sieltä palautat alas, ravistele. No hei, meidän taukojumppa etenee siihen malliin, että siellä on viimeinen liike jäljellä. Jos olette kahvakuulatreeniä tehneet, niin tämä on teille hyvinkin tuttu. Ohjeessa on Marko saanut hyvin viritettyä tuon nauhan meillä kuvauksissa jalkojen alta kulkemaan. Mutta se tekee aika tiukan siitä nauhasta. Toki riippuu siitä, kuinka pitkä nauha sulla siellä nyt on. Mutta ehkä mä suosittelen, että laitat nauhan ihan näin pitkittäin tuonne lattiaa kohti. Astu toisella jalalla siihen nauhan päätyy kiinni. Hyvä. Sitten meetkin kyykkyyn, keri nauhaa vähän tiukemmalle, paina pylly kunnolla alas. Sitten me noustaankin täältä varpaille ylös ja parat sinne kyykkyyn ja ylös. Meet sen verran kyykkyyn, kun omat nivelet sallii, vähän haasta itseäsi ja sitten sieltä varpaille. Hyvä, tehdään kaksi kertaa vielä näin. Ja koska se on nyt yhden jalan alla se kuminauha, niin tehdään niin, että vaihdetaan toisen jalan alle. Eli symmetriaa haetaan sinne kroppaan, eli toiselta puolelta vahvistuu lihakset liikaa. Ja taas kyykkyyn, kerit nauhan tiukalle ja sitten sinne ylös. Ja ylös, anna mennä. Hengität. Ja siellä paukkuu nauhat. Ei haittaa, jatka vaan. Hyvä. Ja vielä mennään pariin. Kertakin on päälle. Loistavaa. Viimeinen liike on aika tehokas, koko vartalon liike, joten varmasti saitte veret siellä kiertämään, missä etätoimistoissa ikinä oottekaan. Mä jaoin tuonne keltaisen nauhan päivän Facebookiin nämä ohjeet. Ja meidän Reumaliiton jäsenet on toki saanut lehdessäkin nämä ohjeet. Eli hyödyntäkää, pysykää liikkeessä näinä erikoisina aikoina. Ulkona näyttää ainakin täällä Helsingissä olevan kaunis ilma, joten ulkoilua toki kaikki ohjeet noudattaen ja hyvää käsihygieniaa myöskin noudattaen.
Iltapäivällä 13.45 Marko Keränen tulee meitä sitten liikuttamaan, eli vähän eri teemalla, vähän enemmän tanssillista touhua. Tuu silloin taas langoille, sitten me osataan tätä tekniikkaakin ehkä vähän paremmin. Moikka! Moikka!